Huomenta! Huomenta, kello on 3:30. Tänään on torstai ja mä kävelen pimeyteen, mutta tää tulee onneksi uusi lamppu. Lappu oli, mä vaihdan suuntaan. Tänään on siis torstai todellakin, kuten juuri äsken sanoin. Meikäläinen kuvaa tänään taas vähän vlogia, koska mä oon nykyään tepatus vlogaa, en tepatus pelaa. Läppä oli. Kato, teinipeili. What up? Mutta me tosiaan lähdetään taas Brentin kanssa vähän valot kuvailemaan. Mä otan sieltäkin sitten video, mä näytän vähän kuvia, jos me saadaan jotain hyviä kuvia, niin vähän kyllä pelottaa, kun tuolla on ihan törkeen huono ilma, siis kattokaa. Eikä siinä, siis tää on maailman ärsyttävin näky, siis tämmönen puu, terassi, joka on märkä. Siis toi on maailman ällöttävin juttu astua oikeesti, mä en kestä. Mutta eikä siinä, hei kattella ihan hetken päästä, jos mun friendi vaikka tulis hakemaan. Juman kautta, tsekatkaas Play Suomen kanavalla, huuu! Tapaa tepatus, menkää katsomaan heti. Mitä sä teet mun talossa? Mene pois! Joo, kyllä täällä ihan hyviä kuvia pitäisi saada, että on täällä valoa kuitenkin. Ajat rauhallisesti sitten oikeesti, mua pelottaa. Mua oikeesti pelottaa. Juu, vittu, ojaanko me? Goodbye! Vittu, tuo oli pelottavaa! Saapuneet Turun hyvin valovähäisille kaduille. Iiro tuolla on pissaamassa pissaa. Iiro, mitä menee? Hyvä. Iirolla menee hyvin pissan kanssa. Ollaan tässä koettu muutamia kuvia saada, mutta täytyy käyttää flashyä, ne näytä niin kauhean hienot, mutta ehkä me saadaan jotain aikaa jostain, jos me löydetään joku valo. Kuvauspaikkoja oli erittäin heikosti, koska täällä on niin törkeen pimeätä, joten me päädyttiin McDonaldsiin hakemaan vähän pirtelöä. Otatko sä mitään muuta kuin pirtelöä? Kuoliks sä? Haloo! Haloo! Ai, sä oot elos. Hyvä. Mä pelästyn. Let's go. Otan vain pirtelön. Said no one ever. Tänne me sit pysähdyttiin syömään keskelle. Ei mitään. Meidän nugget. Nuggetteja. Vähän garlic mausteella. Testis mäkkärin kananuketit ja valkosipla dipla. Mutti meni. Kyllä aika 4/5. Valkosipla dipla. Vittu jees. Tää dippi on hyvä. Niin joo. Sipla dipla. Just tän verran sisältöä mä odotin, että mun blogia tulis. Sit kun mä lähen johonkin, niin se vittu päätyi, että mistä tota autossa syödään kananuketteen. Vittu. Tää nuketti on iso. Kui juma. Oletta nuketti mun pään kokonaan. Hauska. Te et oikeesti varmaan usko, että mä keksin nää mun vitsit ihan ite. Yksänä. Pitää ihan vitusti tuon dippiin tän viimeisen kanssa. Nää nuketit on vaan sivukin. Hei, mä otan vähän valkosipulidippiä 4 nuggetilla. Ja sit vähän pirtsakkaa päälle. Siis vittu, onko siellä joku muu, kenen mielestä mäkkärin pirtel on ihan vitun vaikee imeä täältä? Siis tää ei tuu, tää on kiinteää. Eikä siinä, jatketa. Kiitos tästä päivästä, Iiro. Minulla on erittäin nautinnollista. Ja kiitos kaikille katsojille, hyvää yötä kaikille ja nähdään taas seuraavassa tapatusvlogaajaksossa. Yes. Kyllä, moi.